Päivää kaikille. En tiedä onko kukaan nähnyt tätä. Tää on tossa on Audi Center. Tää on ilmeisesti sodan aikainen juoksuhauta. Ja siinä on Volvo. Jumbo on tuolla suunnalla, noin kilometri siitä tasetieltä. Mitä veikkaatte, pitäisikö tää nyt kuule metallin paljastumassa? Käveli tosta ohi, niin huomasin tämmösen. Täällä on joku kamiina. Tuo nyt ei oo sodan-aikaista nähnytkään. Tuolla on jotain. Tosiaan mä kävelin tossa tiellä, niin mä huomasin ton puuhökytyksen. Täällä on jotain. Vanhoja tynnyreitä, jotain metalliromuja. Varmaan tuohon kaminaan tuo. Olisiko tässä lähistöllä lisää näitä? Siellä on joku tommonen. En tiedä erottuuko tästä. Tommonen hevosvaunun toi pyörä. Tässä on jotain paljon. Olisiko tää hevosreki? Pohja. Tommonen. Onks täällä vielä jotain? Toi on hevosrajasta toi. Katsotaan onks täällä jotain. Joku kuoppa täällä on. Tossa on jotain metallia. Siellä on vaijeria. Joku tynnyri on tuolla. Tässä on jotain metallia kanssa. Joku metallikehikko. Näitä siis on Suomessa paljon. Jos katsotte puolustuslinjakartan, niin olisiko tuolla jotain? Käydään vielä siellä, kun nyt ollaan tässä. Toivottavasti täällä ei ole mitään ojan tapasta. Tosiaan mä huomasin tossa yhdet mahdollisesti Ray-Bansin lasit. Mä ajoin tosta sillasta ohi, niin oon nyt kävelemään menossa kattoo olikin, onko ne vielä siellä. Pitäisikö tänne oikeesti tulee metallin paljastuminen? Täällä on joku kivikasa kyllä. En nyt näe tästä mitään, mutta
Laittakaa kommentteihin viestiä, että pitäisikö lähteä näitä tutkimaan videolla enemmän. Näitä on oikeasti satoja Uudellamaalla, niin niitä ei kyllä näe, kun tälleen metässä nää. Tietääkö kukaan, että näitä on? Katsotaan vielä toi. Siinä oli se saatana oja sitten. Miten mä mietin, että onko täällä. Mikä toi on ollut toi? Siinä on kans joku metallinpala. Rajamerkkitolppa on toi luultavasti. Tässä on Haltialassa on aika isoja. Siinä on kato porattu reikä tossa. Tää on pakko olla joku juoksuautasuoja. Ei tässä enää mitään tunnelia kyllä, ellei tuolla takana ole jotain. Vähän epäillä. Joo. Tämmönen löytyy.